Tervetuloa Aurinkolaaksoon, perinteiseen suomalaiseen kaupunkiin, jossa sähköjärjestelmä on rakentunut nykymuotoonsa vuosikymmenten saatossa. Aurinkolaakson sähköjärjestelmästä löytyvät tuttuun tapaan voimalaitos sähkönkulutuksen peruskuormaa varten, huippuvoimalaitos talven paukkuvien pakkasten varalle sekä voimalinjat sähkön siirtämiseksi teollisuuden ja kotitalouksien tarpeisiin. Sähkönjakeluverkon päässä asuu ihan tavallinen Matti Meikäläinen. Matti, kuten niin moni muukin, on lämmittänyt kotiaan sähköllä tyytyväisenä jo vuosikymmeniä. Vaikka Matti on kiinnittänyt jo pidemmän aikaa huomiota kotinsa lämmittämiseen, hänestä tuntuu, että lämmityskulut aina vain nousevat. Myös hänelle energiayhtiö on asentanut uuden ja hienon tunti tunnilta kulutusta mittaavan sähkömittarin. Uudesta mittarista huolimatta Matti ei ole keksinyt keinoa vaikuttaa ja säästää kodin lämmityskuluissa siten, ettei Matin ja hänen perheensä asuinmukavuus siitä merkittävästi kärsisi. Mitenköhän tilanne muuttuisi, jos Matista tulisi aktiivinen osa koko sähköjärjestelmää? Lisäämällä älyä kotiin Matti voisi täysin automaattisesti ohjata ja säätää sähkönlämmitystään reaaliaikaisesti. Samalla hän voisi saavuttaa selvää säästöä lämmityskuluissa lämmittämällä kotiaan edullisimmilla ajanhetkillä ja vain tarpeen mukaisesti. Hankkimalla kotiinsa Fortum Fixu-järjestelmän Matti voisi osallistua ensi kertaa kuluttaja-asiakkaana valtakunnalliseen sähkön kysyntäjoustoon. Uusi Fortum Fixu sopii kaikille sähköllä kotiaan lämmittäville kotitalouksille, mikä luo erinomaisen alustan älykkään teknologian laajemmalle hyödyntämiselle. Älykkään järjestelmän avulla kotitalouksien sähkölämmitystä voidaan ohjata reaaliaikaisesti koko Suomessa. Esimerkiksi talvipäivänä 1 pakkasasteen kiristyminen aiheuttaa Suomessa noin 150 megawatin kasvun sähkönkulutuksessa. Kysyntäjoustolla sähkönkulutusta voidaan ennakoida ja tasoittaa, esimerkiksi säätämällä riittävän monen älykkäällä sähköjärjestelmällä varustetun kotitalouden sähkölämmitystä lyhyeksi aikaa kysynnän kasvaessa, kuitenkin siten, ettei kenenkään asuinmukavuus siitä kärsisi. Tällöin vältytään kaikkein suuripäästöisimpien ja kalleimpien sähköntuotantolaitosten käynnistämiseltä. Laajamittainen kysyntäjousto mahdollistaa myös uusiutuvien energialähteiden lisärakentamisen kustannustehokkaasti. Toisaalta näin voidaan myös osittain välttää kalliiden huippuvoimalaitosten ja sähköverkon lisärakentamista. Kuluttajissa ja heidän sähkönkulutuksensa ohjaamisessa on suuri potentiaali, kunhan vain tarpeeksi moni sähkölämmittäjä kiinnostuu omasta sähkönkulutuksestaan ja lähtee hyödyntämään sähkön tuntihinnoittelua ja älykkäitä ohjausjärjestelmiä. Tällöin Matti ja hänen esimerkistään innostuneet tutut ja naapurit voisivat yhdessä nähdä ja ymmärtää kysyntäjoustosta syntyvät konkreettiset hyödyt kuluttajalle itselleen, mutta myös yhteisölle ja ympäristölle. Suomi tarjoaa kuluttaja-asiakkaiden kysyntäjouston toteutukseen ainutlaatuisen ympäristön. Meillä on valmis maankattava infrastruktuuri sähkön tuntimittaukseen, yksityisasiakkaiden on mahdollista valita tunneittain hinnoiteltu sähkötuote, ja lisäksi meillä on kansallinen tavoite ja halu lisätä uusiutuvan energian käyttöä entisestään. Fortum haluaa olla mukana kehittämässä tulevaisuuden sähköjärjestelmää ja luoda asiakkaillensa helppoja tapoja vaikuttaa omiin energiakustannuksiinsa sekä ympäristöön.